Moisio pelasi vielä lauantaina Ilveksessä, pelasi silloin Vaasan Sporttia vastaan ja otti matsin. Nyt katsotaan mitä tekee Lahti, loistava syöttö ja hieno maali. Näin JYP siirtyy tässä ottelussa. Poukkulan osumalla, Markus Poukkulan maalilla 1-0 johtoon. 1-0 tilanne ja JYP tulee jälleen vahvasti. Sitten tulee Kauppiselta hirvittävä harhasyöttö. Hän on Mikko Rantanen yksin läpi, mutta kiekko on ihan jossain muualla kuin hänen lavassaan. Tämän jälkeen lyödään Kaisbössiltä maila poikki ja tästä tulee JYPin ensimmäinen rangaistus. Näppärästi Lassila laittaa kiekon takaisin peliin. Kaisbös menee kulmaan, menee sinne kuitenkin varsin verkkaisesti. Kiekko on Erik Perinin lavassa, Perin syöttää päätyyn. Pyrkii itse olemaan pelattavissa ja Tuomas Pilman lyö numeroiksi 2-0 Ilkka Pikkaraisen jalkojen edestä. Tuomas Pilmanin tämän kauden 18. maali on syntynyt. 2-0 aikaan 24-43. Pilman on jo ladannut oman aseensa, hän odottelee tarjoilua. Mitä tekee Juuso Ikonen? Ikosen syötön haistaa Pikkarainen, mutta tästä huolimatta JYP pystyy pitämään hyökkäysalueella kiekon. Minuutti 4 sekuntia ylivoima peliä jäljellä. Nak Ladal. Pilman menee myöskin sinne päätykiekkoa hakemaan. Siellä on 3 JYPin miestä nyt. Siitä huolimatta JYP pitää kiekon. Kauppinen, Perin. Perinetä kiekko päätyy. Kuvio on hieno ja kiekko menee lopulta maaliin. Maalin tekijänä on Daryl Boyce, joka aika onnekkaasti saa tästä osuman itselleen. 48 sekuntia Moisesin jäähyä jäljellä. Kanninen, hänen laukausyrityksensä on varsin heppoinen. Nyt Läs jää täysin vapaaksi. Lassila syöttää Lässin irti. Läs vastaa Salmio. Lässin näyttävät harhautukset. Sen jälkeen laukaus seinille. Ruuttuu. Ja Ruuttu lähtee ylittämään keskialuetta vierellä Karvinen. Karvisen syöttö maalille ei onnistu. Nyt on paikka Saikolla. Saikon laukaus, Rajaniemen torjunta ja 0-3 pysyy. Ja sen jälkeen maalilla mäiskitään hetki. Auinen taklaa maalin takana Lässiä. Ja kiekon ottaa Miikka Lahti. Lahti pomputtaa eteenpäin. Ja mies, joka teki tämän ottelun avausmaalin, tekee myöskin tämän pelin viimeisen osuman. Markus Poukkula, samalta pelaajalta tulee syöttö kuin ensimmäisessäkin osumassa. Eli Miika Lahti maalin syöttäjänä, Markus Poukkula illan toinen osuma. 0-4, maalin syntyaika 59-32.